Terve! Tänään mä ajattelin, että mä teen teille sellaisen 20 faktaa videon, jossa kerron siis faktoja itsestäni, ellei sitä vielä tajunnut. Ja syytähän on se, että mä en oo paljonkaan kertonut itsestäni, joten te ette välttämättä tiedäkään paljon minusta. Sillä suurin osa videoistani on ollut jotain joko asiavideoita tai muuta sössön-söötää, kuten minä ja normaalit ihmiset. Elikkä päästään asiaan. Elikkä siis fakta numero 1. Tällä hetkellä mä en harrasta laisinkaan mitään muuta kuin perseilyä. Mutta olen pelannut 12 vuotta jalkapalloa. Sekä minulla on 8 vuoden kuvataidekoulutus. Kyllä, kuulitte oikein. Olen käynyt 8 vuotta kuvataidekoulussa, 3 vuotta Turussa sekä 5 vuotta Raisiossa. Fakta numero 2. Mulla on 3 sisarusta, jotka ovat todella ärsyttäviä, mutta osaavat silti olla ihania. Sekä mulla on 2 koiraa, josta toinen on selvästi varmaan ylipainoinen ja toinen on semmonen kakara, vaikka onkin jo 3 vuotta vanha. Tai 2. Mä en ihan oo varma tästä hiestä. Ja fakta numero 3 on tämmönen vähän hassumman puolen, koska mä en ite kekannut itsestäni kaikkia faktoja, niin mä kyselin ihmisiltä, että mitä faktoja musta löytyy. Niin sieltä tuli sellainen, että mulla on intohimo kalliisiin autoihin. Mikä on kylläkin kieltämättä totta. Minä pidän BMW, Mercedes-Benz, Benz, Audi, sitten on kaikki nää Lamborghini ja Ferrari ja McLaren, joo. Elikkä fakta numero 4. Siis ei helvet, mä en voi kestää väriä vihreän vaatteissa tai autossa tai... Siis se, että tässä on vihreä puu taustalla, niin se on hieno, koska se on niinku luonnollinen väri puulle, mut vittu, että jos paita on vihreä tai ylipäätään vihreä väri, niin se voisi mennä perseeseen, mä tykkäs yhtään. Fakta numero 5. Mä kuuntelen musiikkia aivan laidasta laitaan, mut sit semmonen musiikkilaji kuin rock. Toisena rock and roll, baby. Se on se aivan kamolaa. Siis mä en tiedä miksi, mut rock on aivan hirvetä bullshittia mulle. Se on vähän niinku vihreä väri, mut vaan musiikin niinku muodossa. Aivan hirveetä. Mut sit taas toisinaan. Semmonen biisi kuin Joan Jettin I Love Rock'n'Roll. Voi vitsi, kun sen pistää soimaan, niin mä oon sellaisessa haipissa. Mä oon hakemassa sitä tulosta ja mä en kyllä tiedä mitä tulosta mä oon hakemassa. Mut sit taas trap ja remix-biisit on kanssa semmosia, mitä mä likeen aika paljon, että mistä niillä peukut pistii. Fakta numero 6. Mantsa, bilsa, historia ja kaikki tämmönen yleissivistys on mulle melko helppoa kauraa koulussa, mut sit kun me päästään kieliin, niin se on semmoista yhtä hebreaa mulla. Tästä matematiikka kans x plus x kertaa x toiseen miinus 4 juuri kuutiometri pi x 10. Mä itekään sitä ei ollut mitä mä äsken sanoin, mut fakta numero 7 vuoro. Mä olen todella sosiaalinen. Joskus se mua ihan niinku harmittaa. Mä oon niinku oma missä tahansa, niin mä oon pölöttämässä aina jollekin. Mä muistan kerran, kun mä menin bussilla Raisiosta Turkuun. Mä juttelin koko matka semmosen 75-vuotiaan mamman kanssa, ketä oli menossa silmälääkäri. Numero 8. Mulla on todella huono muisti. Mä en muista paljon mitään asioita, mut sit taas päästäänkin suoraan faktaan numero 9. Mä muistan paljon turhia asioita, kuten tämä 75-vuotias mummo sieltä bussista, ketä oli menossa silmälääkäriin. Tästä mä muistan mun kaverin pankkikortin numero ulkoa tai kaverin wifi-salasana. Mut sit mä muistan sen mun kaverin syntymäaikaa. Kuka sellaisia edes muistaa? Fakta numero 10. Vaatteet on mun yksi intohimo ja pakkomiele kanssa. Koska mä en oikeastaan tiedä tähän perusteluita tai syytä, mikä sitten ikinä onkaan, mut mä rakastan, että mä saan ostaa uusia vaatteita ja kokeilla vaatteita. Ja en mä tiedä, mä oon aika tarkka niiden suhteet. Mä yritän katsoa sen, että mä yhdistän vaikka sinisiä kenkiä, vihreät paitaa. No mä kyllä vihreät paitaa muuta eikä laittais päälle. Ja punaisia housuja, se olisi semmonen saatana sateenkaari. Joku vois saada migreenikohtauksia. Fakta numero 11. Mun sanotaan aina välillä, että mut ei löydy yhtään empatiakykyä. Mut sit taas toisinaan mun kanssa sanotaan sitä, että mä oon tosi hyvä kuuntelemaan sekä auttamaan kautta lohduttamaan. Ja omasta mielestäni, mä en voi sanoa, että mä olisin hyvä siinä, mutta mä yritän aina tehdä parhaani sen suhteen. Ihmisten olisi parempi olla ja mä pyrin auttamaan heitä, jos on jotain, niin mä voin heitä auttaa. Joo, mua naurattaa itteni vähän tää numero 12. Mutta asia on tosi kuin vesi.
Lasten leffat for life. Siis herran isä varjelle. Mä rakastan oikeesti kaikki lastenleffat. Ne on niin ihania. Mut sit taas musta on semmonen huono puoli, että mä rupeen etsiä niistä kaikki yksityiskohtia. Et ei ne voi tehdä tolle ja ei se olisi oikeesti selvinnyt hengistä tosta pudotuksesta tai jotain tämmöstä. Mut todellisuudessa, ai vitsi mä rakastan niitä. Ne on niin ihania. Sit niissä on niin ihania otuksia ja niinku niitten niinku lastenleffojen juonia tarinaa aina semmoista silleen. Sit siitä pääsee semmoisen haippiin kanssa, sit rupee hakemaan sitä tulosta. Joo. Fakta numero 13. Joo. Mä oon aika syvällinen ihminen. Ja joskus mä mietin vähän liikaa ja liian syvällisesti joitain asioita. Esimerkiksi on semmonen yhtiö kuin Coldplay ja hänen biisi Yellow. Mua niin ärsyttää siitä, että kun sä suomennat sen, niin se on niinku kylmä soitto ja sen biisin nimi on keltainen. Ja sit kun kuuntelee niitä sanoja, joo, siinä on kauniit sanat, mut sit kun se sanoo niinku jokaisen jutun perään, and it was all yellow. Kiva, että kaikki on keltaista sinulle. Kiitoksia. Mut hei, fakta numero 14. Mä oon niin iloinen, että vaikka mä oon syvällinen ja mä mietin liikaa asioita, niin mä tasoitan mun elämää ja tätä kaikkia tyhmyyttä siten, että mä sählään, sekoilen, pidän hauskaa ja en minä tiedä. Fakta numero 15 ja tää aika fun facti mulle. Mä juon aivan liikaa maitoa. Mut menee semmonen litra tai 2 litraa illalla helposti. Se on kuin vettä jois. Tai jotain muuta, mitä en nyt sano tähän näin. Sellainen asia, mikä on fakta numero 16. Mä oon kuullut tästä aika monesta suusta, että mä nukahdan todella nopeasti. Joskus se ei vaadi kuulemma muuta kuin 5 sekuntia, niin mä oon vaan napsia tai sivukankaalla. Mut niinku se, mitä mä niinku mietin siinä asiassa on se, että mä en ite edes huomaa sitä, että mä nukahdan. Niinku, mua hämmentää jotenkin se asia, mut se on ehkä ihan hyvä vaan. Fakta numero 17. Mä en halua mitenkään kehua, mut please, mä oon hyvä tekee ruokaa. Mä tykkään ruoasta, niin mä osaan myös tehdä sitä, koska mä tiedän millaista ruokaa mä haluan syödä. Esimerkiksi thaimaalainen ruoka on helppoa ja easy tehdä, koska tietää miltä sen kuuluu maistua ja millaista sen koostumus kuuluu olla. Fakta numero 18. Mulle on valitettu sellaisista asioista, että mä kipitän näillä mun pienillä jaloilla kovaa. Mä en niinku ite tiedä, miten kovaa mä kävelen, mut sen mä tiedän, että 100 metriä menee hujauksessa. Fakta numero 19. Mä oon tyhmän hauska. Elikkä mä en tiedä miten mä selittäisin, mutta mulla on selitetty tää asia siten, että mä olen hauska, vaikka en mä edes yrittäis olla hauska, koska mä oon tyhmä. Mut sit taas toisinaan, mä oon myös tyhmän fiksu, koska mä en voi sanoa, että mä oon fiksu, koska please. Mut tyhmä mä voin sanoa, koska mä oon tyhmä. Tai no en oo tyhmä sille, mä oon tyhmän fiksu. Ja tällä mä tarkoitan, että esimerkiksi mun esimerkit on jotkut todella outoja. Esim. Mun suosikki on tämä. Mitä yhteistä on rakkaudella ja pierulla? Jos molempia vääntää väkisin, lopputulos on paska. Sitten viimeinen fakta numero 20. Mulla on todella outoa itseluottamusta itseni suhteen. Mä en epäröi tehdä asioita ja mä en mieti sitä, että mitä muut ajattelee sitten, että mitä mä teen. Mä ennenkin ajattelen just sitä, että jos mulla on paha vaatepäivä, niin mä mietin just sitä, että mitä ihmiset miettii mun vaatteista ja ulkonäöstä. Mut se, että mitä mä teen, niin I don't give a fuck. Se on ihan se ja sama mulle, koska jos mä haluan pitää hauskaa, mä pidän hauskaa. Ja jos jollain on jotain valittamista siihen, niin voi tulla sit juttelemaan mun kanssa asiasta ja katsotaan, että mitä asialla voidaan tehdä. Ha! Siinä oli mun kaikki 20 faktaa, joita et välttämättä vielä tiedä. Mutta ei hätää, nyt tiedät. Ja toivottavasti pidit videosta, laita peukut pystyyn, heitä kommenttiin alas, jos on jotain mitä haluat tietää minusta, tai haluat että minä teen ja kuvan videolle, tai heitä kommenttiin myös, jos joku näistä faktoista oli semmonen, että sua rupes vituttamaan se, ja sä tiedät, että se ei mukamassa ole totta. Mut mä kyllä sanoisin, että kaikki nää on totta, koska nää on 20 faktaa minusta. Please oikeesti. Kiitos! Esine. Tadaa! Siellä se koire on, hei. Se haistelee. Mä muistan paljon turhia asioita. Kato koloni. Nyt hermosta.